Tervetuloa pubin tai nurkkaan. Tänään kerron teille tarina. Oli perus tiistai ja aurinkoinen aamu. Herätin sängystäni. Avasin verhot. Valo tuli koko huoneeseen. Saan minut tajuttamaan, että onpas upea päivä tulossa. Kävin keittämässä ison kupin vahvaa kahvia. Avasin sanomalehden lukeakseni päivän löyvi, kunnes puhelimeni pärähti. Se oli Jarkko. Jarkko laittoi viestin. Siinä luki. Ei sinä auttanut kun heittää hyttyyn niskoja, lähteä kävelemään kohti suotta. Avasin kotini ulko-oven, tuosin saman tien, kun auringon säteen. Linnut lauluivat jossain korkealla puussa. Kevät teki sellaista tuolla. Sain minut entistä paremmalta tuolla. Lähdin kävelemään. Kävelin vain eteenpäin. Jatkoin matkaani. Olin melkein Jarkon ovella. Matkana ajattelin. Mitä sitten tänään syisi? Olin päässyt Jarkon kotiovelle. Painoin olkillaan kolme kertaa. Jarkko tuli avaamaan ovelle. Tiloisesti keittiössä. Talon täytti. Kahvin tuoksu. Jarkko avasi jääkaapin oven ja sanoi, otetaan poika Wörthistä. Korkasin Wörthistä. Siirrymme parvekkeelle. Jalkoja ja
ajattelin yllättää sut. Otetaanko teistä raakaa jotain roidaa mukana? Mä ymmärsin sun viestistä, että sulla on ikävä maa. Liina roskakuski. Tällä kertaa Liina mukana oli. Thank you.